No mitä? Päätit sit valita just sen sateisimman yön koko viikosta. No miksei? Mitä me ollaan tekemässä? Mennään bongaille lentokoneita. Nice. Oot sä lentänyt paljonkin lentokoneet? Siis tai silleen ohjaten vai niinku? Kyllä sä tiedät mitä mä meinasin. Joo, aika paljon. Milloin sä lensit eka kerran? Kun mä olin 2 viikkoa vanha. Mä lensin kun mä olin 6. Kiva sää. Ihan ok. Näin vissi, tai oliks sun jotenkin kallis sateenvarjo? Tää on varmaan joku äidin oma. Hei, nyt tää vähän tyynty. Ei. Kato. Joosepi, mulla on sulle tulppaani. Ään! Lentikka. Mikä näissä lentokoneissa sua niin paljon nyt kiinnostaa? No ylipäätänsä se niin koko konsepti siitä, että voi lentää ihan toiseen mestaan. Tai siis aina kun on lentokentällä, niin tulee semmoinen kiva kansainvälinen fiilis, että niin voi oikeasti lähteä mihin tahansa, tehdä mitä tahansa. Jos sä voisit, niin menisit sä käymään avaruudessa. Ei lentokoneella, mutta tiedätkö, niin kuin spaceshipilla. Se vähän riippuu, koska musta tuntuu, että meidän elämän aikana siitä tulee vähän yleisempää kuin se on nykyään. Onko se ihan mainstream sulle? Ei, kun mä meinasin sitä, että sit se olisi turvallisempaa, kun nykyään se on vielä aina aika iso riski. No joo. Rakeakin paluu! Mennäänkö pois? Mennään vaan. Otetaan noin sateenvarret mukaan. Mutta ootko miettinyt, että jos me lennetään jo lentokoneella, sit me kohta lennetään avaruuteen, niin kuin että päästään Marsiin ja kaikkialle, niin. Niin mitä jos sieltä löytyykin elämää? Sit sieltä löytyy. Maailmankaikkeus on vaan niin iso mesta. Aika pelottava sinällään kanssa. No joo. En mä tiedä. Ehkä me voitais ihan hyvin pärjätä täällä maapallollakin. Mitä sulla on tää? Se on frisbee. Joo. Se on niinku lentävä lautana. Niinku UFO. Luuletko sä, että on olemassa avaruusolioita? En mä tiedä. No ehkä. Tai siis jotenkin tuntuu oudolta semmonen ajatus, että me oltais tässä kauhean isossa universumissa niinku ainoit eläviä olentoja. Tai taas ainoa planeetta, millä olisi elämää. Jos sä saisit nyt mahdollisuuden, sä sanottais, että pääsit nyt ensimmäisen ihmissiirtokunnan joukkoon menemään Marsiin. Joo. Lähtisit sä? Suurin osa musta sanoi, että ei, koska mä oon sen verran pelkuri, että en mä jotakin. Ehkä mä mieluummin pysyn ihan maan pinnalla. Lähtisit sä? Mikset? Mä haluan, että muut tekee sen työn mun puolesta, sit sinne voi mennä silleen rennosti. Et jos sit tulevaisuudessa mun aivot vaikka laitetaan kiinni johonkin robottiin, niin sit mä voin mennä siinä ruumiissa Marsiin. Et mun ei tarvitsisi huolehtia siitä, että mä kuolisin sit matkalla. Mä haluaisin, että mun aivot laittais kiinni gorillaan sit, kun mä kuolen. Gorillailla olisi mun aivot, kuin paljon tuhoa mä saisin niinku aikaa. Nyt rupee liian diipi. Mennään heittelen näitä. Let's go and throw them around. Magneetit, miten ne toimii? Magneetit, man. Magnets, man. Päätit sit valita just sen sateisimman yön koko viikosta. No miksei? Mutta ootko miettinyt, että jos me lennetään jo lentokoneella, sit me kohta lennetään Marsiin ja kaikkialle, niin mitä jos sieltä löytyykin elämää? Maailmankaikkeus on vaan niin iso mesta. Aika
pelottava sinällään kanssa. No joo. Tuolla on portti. Venakko, pikkasen. Noniin, heitetäänkö pituutta? Nää on mulle ja noin on sulle. Noniin, kumpi saa pitemmälle? No, se voittaa. Noniin. Noniin, antaa tulla bro. Uskot sä kummituksiin? En mä tiedä. Joo. Ehkä. Mitäs sä? En mä tiedä. En mä välttii kummituksiin, mut en mä usko, että ihmiset myöskään vaan mätänee täysin pois kuoltua. Et ehkä ne jää jotenkin elämään. No miten, mihin sitä sit menee, kun kuolee? Mä uskon, että ihmisistä jää vaan semmonen hiljainen kaiku johonkin tyhjyyteen. Ootko sekin nähnyt haamuita silleen? Onko sulle tapahtunut mitään yliluonnollista? Mut ei mulle silleen, että sitä odotellessa sit. Koska kyllä mä uskon, että sellaisia tapahtuu. Mitä se on? Hei, luuletko sä, että on kuudetta aistia? Mä uskon, että ihmiset voi tavallaan kehittyy niin hyviksi silleen ajattelemisessa, että voi vähän niin kuin ennakoida asioita tosi tarkasti. Mut en mä usko, että on mitään semmoista yliluonnollista kuudetta aistia. Se tuntuu vähän hömpötykseltä. Onks niinku, voiks oikeesti ennustaa, mitä tapahtuu? Tai onks siihen jotain sellaista kaavaa? No mä uskon, matemaattista hommaa? No onhan olemassa se siis, uskotaan, että olisi se kaiken olemassa olevan kaava, se fysiikan kaava. Niin. Se on semmonen about 2 sivun pituinen matemaattinen yhtälö. Uskotaan, että jos se saadaan täytettyä loppuun, niin tavallaan saadaan semmoinen piirros olemassaololle. Sen avulla voitaisiin oikeasti ennustaa, niin kuin, mitä tapahtuu. Niin jos mä en lähde nyt himaa nukkuu, niin mä oikeasti pääsen sängystä ylös huomenna. Oli kivaa. Nähdään taas. Moikka. Moikka.